No niin, tervetuloa taas tänne HTML- ja CSS-videon pariin. Ja tässä videossa me katsotaan, miten me voitaisiin vähän hienosäätää näitä tyylejä. Viime kerralla jäätiin tämmöiseen tilaan. Meillä on täällä mustaa tekstiä. Tää on vähän oudosti tasattu tää teksti täällä. Ja sitten meillä ei ole hirveästi tilaa tässä tämän videon ympärille. Sen lisäksi tää video menee ihan tänne sivun alareunaan, eikä meiltä löydy sieltä edes alatunnistetta. Niin korjataan nämä tekstin tyylijutut ja muut semmoset tällä videolla. Mä haluan nyt tänne mun sivulle päätteettömän fontin tälle koko sivulle käyttöön. Jos jotain haluaa koko sivulle käyttöön, sen voi määritellä suoraan tähän body tagiin. Tänne mä voin vaihtaa fonttia. Mä voin kirjoittaa font family. Eli fonttiperhe tai kirjasinperhe. Kirjasinperheeksi mä määrittelen yksinkertaisesti päätteettömän, eli sans serif fontin. Mennään katsomaan. Ja nyt siellä on kaikki fontit muuttunut sans serif fontiksi. Seuraavaksi mä haluan muuttaa tämän otsikon täältä valkoiseksi, että se näkyy vähän paremmin tästä meidän kuvasta. Tänne meidän pitää laittaa sille luokka. Luokka-attribuutiksi mä laitan sille otsikko. Ja täällä tyylissä me päästään siihen käsiksi, kun me kirjoitetaan piste ja otsikko. Fontin väriä vaihdetaan yksinkertaisesti sanalla color. Mä laitan siihen white eli valkoinen. Toinen tapa, millä me voitaisiin laittaa se valkoiseksi, on laittaa heksadesimaali tai hex-arvo. Risuaita FFF. Me tallennetaan. Ja nyt se teksti on muuttunut valkoiseksi. Seuraavaksi mä haluan muuttaa tämän luomukananmuna tai tämän luomueläintuotantotekstin tasausta. Nyt se on tasattu vasemmalle, mutta mä haluan, että se on tasattu oikealle, jotta tästä osiosta tuli semmoinen kivan symmetrinen. Meidän pitää laittaa näille valitsimet, jotta me päästään niihin CSS käsiksi. Tänne mä voin laittaa luokkavalitsimeksi esimerkiksi tasaus oikea. Mä kopioin tän ja liitän sen myös tähän toiseen. Nyt tänne CSS:n puolelle me voidaan laittaa tänne tasaus oikea. Ja nyt muistatte, että tuo on 2 elementillä tuo luokka. Eli saman luokan voi laittaa useammalle elementille. Tasaus oikea luokan määritelmäksi me laitetaan text align, eli tekstin tasaus. Ja laitetaan siihen right, eli oikealle. Mennään katsoa. Nyt se teksti on tasattu oikealle. Tämän lisäksi meiltä puuttuu täältä vielä alatunniste. Tässä on yksi esimerkki alatunnisteesta. Tämä on MyWebin sivu ja täällä alatunnisteessa voi olla esimerkiksi vähän ylimääräistä tietoa, sosiaalisen median linkkejä tai sitten vaan, että kuka sen sivun on tehnyt, kelle sen tekijäoikeus kuuluu. Mutta kaikessa yksinkertaisuudessaan se voi olla pelkästään tuo, että milloin se sivu on tehty tai kuka sen on tehnyt. Sen takia me tehdään tänne tosi yksinkertainen alatunniste. Alatunnisteelle on olemassa HTML:ssä myös oma tagi. Sen nimi on footer. Eli footer on englanniksi alatunniste. Sinne sisälle me voidaan laittaa pieni tekstikappale, jonka sisään me kirjoitetaan se tekijä ja vaikka milloin se on tehty. Noin. Me tallennetaan se ja mennään katsomaan. Nyt se on tullut tää teksti tänne alas, mutta se on hassusti täällä reunassa. Osaisiko joku tässä vaiheessa sanoa, mitä sen keskittämiseen kannattaisi käyttää? No, mennään nyt kuitenkin eteenpäin. Jos haluatte kokeilla itse, voitte vaikka pysäyttää videon. Niin kuin tuossa aikaisemmin jo käytiin läpi,
niin toi luokka ei ole ainut tapa kohdistaa tai valita elementtejä tuolta sivulta. Me voidaan myös valita elementtejä niiden elementtinimeen perusteella. Se on etenkin hyödyllistä, jos niitä elementtejä on siellä sivulla vain yksi. Joten sen sijaan, että mä antaisin sille luokka-attribuutin, niin mä kirjoitan tänne vaan nyt sen elementin nimen, eli footer. Mä laitan nämä kiharasulkeet. Ja taas kerran mä käytän Flexboxia sen tekstin keskittämiseen. Ensin mä kuitenkin laitan sille leveydeksi 100%, jotta se ottaa sen koko sivun leveyden. Ja sitten mä laitan tänne Display Flex ja Align Items Center ja Justify Content Center. Mennään kattoon. Ja nyt se on tullut sinne keskelle. Nyt mä haluaisin tänne kuitenkin vähän lisää tilaa vielä näiden elementtien välille. Eli me voidaan siihen käyttää joko marginia, jota väistää sen elementin ulkopuolella olevat elementit, tai paddingia, jota väistää sen elementin sisäpuolella olevat elementit. Mä voin mennä tänne osioon 2. Siellä on ne meidän kanavideo ja sitten se luomumunateksti. Laitetaan sinne vähän paddingia ja katsotaan mitä tapahtuu. Laitetaan sinne 100 pikseliä ja kurkistetaan mitä tapahtuu. Tässä on tää, miltä tää sivu näytti ennen tallennusta. Ja nyt tallennuksen jälkeen. Nyt jos mä pienennän tätä ikkunaa, niin te näette, että tää 100 pikselin paddingi säilyy täällä samana. Ja noin sisäpuolella olevat elementit, eli lähinnä toi teksti, väistää sitä. Täältä jos mä otan DevToolsit käyttöön ja mä laitan hiiren tähän päälle, niin te näette, että tää vihreä alue on sitä meidän paddingia. Sen lisäksi mä haluan lisää tilaa tänne alatunnisteen yläpuolelle. Käytetään siihen nyt sen sijaan marginia. Laitetaan margin top, eli yläpuolelle marginia. Laitetaan siihen vaikka 50 pikseliä. Mennään kattoon. Ja nyt sinne on tullut sitä marginia yläpuolelle. Nyt meillä on tyylitelty vähän tätä meidän tekstin väriä ja tasausta. Ja sen lisäksi laitettu vähän tilaa tänne elementtien sekä sisäpuolelle. Näin. Että ulkopuolelle. Marginaali näkyy täällä tuo tämän yläpuolella oleva oranssi alue. Se on sitä marginia, jota toi yllä oleva video väistää. Seuraavassa videossa katsotaan vielä, miten saa HTML:llä luotua yksinkertaisen lomakkeen.